Okei. Tässä mennään. Mut liinattiin just tuolla vuodella. Ei mulla ollut kuin 15 kässi, mut se oli mun alku. Niin. Tää on tällainen. Kyllä se on. Suurkaat minä sleikin pitkään. Tän on tämmönen katsotaan hermo. Siitä tuus. Moi. Josta huomu siitä. Näin. Joka rikumma. Katsomaan mennään se lumpekkeen. Mikä se on? Noin. Noin. Tinko. Voi olla vähän tulsaa nyt. Joo. Lakannettiin. Lakannettiin vähän. Tässä mitään turhaa. Juu, että mun farmiin ois tarkoitus saada jo 5 minuuttia. Tässä lähiaikoina. Muut ei olisi ollut kompattua, niin taisi bomba. Ja kattoo saako pelata sen tästä. Kato. Häh! Sitähän tulikin mukavasti. Level up. Nosturtium. Mikä se on? Here. Mä en muista miten ne koska tullut. Näin, kyllä. Sitten peli. Kyllä, haluan maskaa. Haluan maksaa kurin tomaatti. Sille. Täällä ei meille nettilogalla. No sillä kun voitte katsoa mun level. Tossa näin. Tätä Cooking a Fish on niin mä oon kehittänyt jonkin verran. Ja sit kaikki nää hommasävelet on ihan suht mikä STR, mikä hopi. Siitähän tuli tästä. Nää ei oo mitään kovia. Mä etin ne alkaa tekee tämmöstä tämänkin tekemistä sarjaa, joka joku. Näette kun miten mä hankin rahaa. Niin. Ei muuta. Näette miten mä teen. Yleensä mä haan noit herbeä. Mun kaupan sisko huutaa. Tätä kaivata myös. Noniin. Tuossa sais se. Noin. Mitä pitänyt heittää kommasta? En mä usko. Yes. Let it go with me. Joo, sit mulla on tuosta noista luesteista, mulla on nyt menossa toi Nature Spirit ja mikä tää? Trollheim Stronghold, joku tämmönen. Ne, kun mä saisin noin Magic. Ne saukset milleen kuten herveet. Tai sit mä oon tuolla hakkaamassa Nature Godwormia. Niin. Mä nyt tein mitään. Mä näytän vaan mitä. Mä ajattelin, että tekee videon. 3.101. Nyt mä loppuun. Niin. Mä tekin tämmöset. Eskoprokommentorin. Puutoistos. Mä nyt pitäis vähän otsin. Jos tuo pari tyttöistä. Semmoista. Kyllä mä sit voin ruveta tekemään sen takin takia. Tai kuvikseen näkyy yleensä. Ei näyttää varmasti paljon.
3. Nyt meni huono. Nyt meni 3. Hei, näin. Sitten heitetään vedet sinne päälle. Ripets. Tosen viisi. Mitä? Johtava. Siinä on kova. Hyvä vasta ennen yrittäisi. Tonne. Jaa, kato 5 miljoonaa tuli just tonne. Mä voin alkaa tekemään PvP-kommentoidun. Mä en oo mikään hyvä, jos olette nähdä, kun mä kuoleen siellä. Pysyykää vasemmasta. Moni 30 pistettä. Niin. Kun mä jotain siitä joskus sain, tai aika jonkun verran sain tapaa. Taas on. Scroll of Life. No sekin pitää sanoa. Näitä tulee nyt 4. 5. No. Missä mua mä oon pistetty kasvamaan? Mä oon pistetty missään mua kasvamaan. Purtro. Siellä. Ja pistäkää kommentteihin, mitä mieltä te ootte Evolution Combatista. Tykkäätte, ette. Niin. Olisi kiva tietää, mitä muut ihmiset tehtiin siitä. Joo. Rohkeet tän ja varmaan en tuolta video siihen. Mulla on 540 podcastia enää. Sen takia kun niin kuin mainitsin, että kliidattiin tuolla. Mä otin boxing 15 mieltä. Se on joku 106 levyä. 107. Mä voitan joku... Ootas, menikö se niin, että ensin pistettiin 5 peliä. Mä voitin sen. Mä olin tyhmä. Ahnehtuisin. Halusin lisää. Pistin 10 milliä. Kuusin kaikki. Sitten mä olin, no pakko aina jo riskipeliä hankin takas. Niin. Otin. Sitten loppu tässä ja sen. Voitin ja kusin kaikki. No, oppin kantapään kautta, jos mä voisin. Se mä olin nyt. Ei. Mä voisin pistää tonne uudet. No en mä tähänkään kuusi. Ei mitään. Mä varmaan lopettelen tämän videon tähän. Jättäkää kommentit ja easy. Se siis